Kuopiossa sijaitseva Rauhalahden kylpylä kutsui meidät heille kylään ja päästiin tietenkin kylpyläkin testaamaan. Tässä näkyy tätä isompaa allasta, missä on hierontapisteitä. Siinä on lämpöallas myös vieressä. Kylmäallas tietenkin pääsee hetkeksi vilvottelemaan kylmään. Lasten allas, jonka vieressä on vesiliukumäki, se oli aika hurja. Tässä näkyy vielä poreallasta ja yleistä tunnelmaa, ihanat näköalat ulos talvipakkaseen täällä. Ja sitten tässä on vielä tämä pienempien kahluuallas niin sanotusti. Täällä on myös ulkoallas, mutta silloin kun me oltiin, niin täällä oli niin kova pakkanen, että sitä ei saatu pidettyä auki. Mutta tässä on tällainen monitoimiallas ja poreallas. Tuolla on myös Scanburger, niin pääsee syömään, jos tulee nälkä uidessa niin sinne. Ja tässä vielä tätä monitoimiallasta vähän toisesta kulmasta. Tilaussauna siellä on, mutta valitettavasti tänne nyt ei päästy saunomaan. Hienon näköinen kyllä. Ja muutenkin täällä oli kauniit tunnelmat ja kivat värit. Saunoina oli miehille ja naisille omat sähkösaunat ja sitten yhteinen höyrysauna myös. Mukava peruskylpylä, missä kelpas lillua, joten kannattaa käydä kokeilemassa.